Moi vaan kaikille! Nyt pelataan Ice Horror Gamea. Tätä peliä mä haluan nyt läpäistä tän. Tai oikeasti. Mä... Heti kuuluu ääntä. Heti yksi saatiin. No niin, mennään tänne ottamaan. Ui. Aika jännit. No niin, otetaan tää. Ota, onks tossa silmä? Vitsi, tää oikeasti hitaasti kääntyy. Otetaan soundit tohon. Soundit tohon laitetaan brightness ihan täysille. Koska resumee. Nyt tänne ottamaan kaikki maniväkit. Oikeesti tuntuu siltä, että se jotenkin, kun mä tulen sieltä, ei ole. Älä tule. Nyt se tulee. Oi, se oli lähellä. Vitsi se oli. Jes silmä. Näitä mä oon aina halunnut. Tää on ihan kaikista sellainen esine, jota mä haluan. Tätä mä haluan aina. Jos se on alakerrassa. Siellä meni hiiri tai rotta. Mä kuulin se ääntä. Esineet katoavat. Ei katoa, vaan toivottavasti se ei ole täällä. Jännittää jo nyt. Ota, nyt kuuluu ääntä. Oho. Tarisee, älä tarise. Mä en oo ainoa, joka pelkää. Täällä tuolikin pelkää nämä. Hitto. Mene. Oikeasti tää on jännä. Jännä peli. Katsotaan meneekö se tästä. Katsotaan. No niin nyt. Katsotaan huomaako se meidät. Huomaako se meidät? Tuleeko se? Katsotaan. Pistä pauselle. Mikä? Mä katsoin, että... Älä tule. Ais tai joku silmät. Jännittää nyt. Okei. Katso meneekö tässä. Mä oikeesti haluan katsoa. Mä tykkään oikeesti jostain syystä säikähtää, mutta jostain syystä säikähtäminen on vaan niin. Ei kun jos se huomaa meidät tästä. Nyt se on lähellä. Katsotaan huomaako se. Oi! Se meni siitä. Tehdään itsemurha. Voi kun mä olisin ottanut silmi. Älä murise nyt. Niin. Se meni taas. Hitsi, tää on oikeasti jännittävä peli. No niin, menikö se?
Jesus. Jesus. Mä säikähdin. Mä tiedän muuten missä se avain on. Mä tiedän sen. Mä oon joskus kun mä oon pelannut tätä peliä. Aha, tää nyt suostu menneet. Siellä oli rotta. Siellä meni äsken rotta. Ui vitsi. Taas. Mikä näitä rottia vai? Mikä tää on? Mä en oo nähnyt tämmöstä paikkaa. Jeesus, tää on pelot. Ihan oikeesti jännittää jo nyt. Jeesus. Jeesus, mä sain. Jesus. Mä en halua pelata tätä peliä ihan tosi. Ui, vitsi, se tulee. Mä kuulin ääntä. Joo, mä en huijaa. Ihan tosi mä en huijaa. Älä nyt tärise, älä pelkää. Menen tänne piiloon. Miksi nää muuten kaikki helisee nää jutut? Tässä varmaan tulee ihan tylsäkin tästä videosta. En mä tiedä. Ole nössö. No niin, hengitystä kuuluu. Älä käy täällä. Toivottavasti se ei käy täällä. Kerran kun mä kävin täällä, niin se meni oven lävitse. Tai oikeasti se vain niinku... Mikä siellä oli? Jos tää tuli joku jumpscare. Mikä tää voi jo? Onko se ikkuna vai tabletti? Ei kun mä en oikeesti. Ei. Sori. Odota, mappi. Tässä on mappi. Mä tiedän missä se avain on. Se oli siellä yhdessä paikassa. Tai siellä. Mä tiedän kyllä. Tai mä olisin kyllä. Missä mä nyt käyn? En oo varmaan käynyt. Oota. No niin. Odota, mä katsotaan mapista. Joo, mä oon nyt tossa oven lähellä. Sitten mä menen tosta. Tuolla oli se rappuset, kun mä menen suoraan eteenpäin. Sitten tuolla oli se juttu. Mutta sitten jos se... Katsotaan mappia. Hei. Mennään. Oi vitsi! Mä oon kuollut! Oi vitsi! Mä oon kuollut. I'm dead. Jeesus, se oli lähellä. Onks tää se naisen henki vaeltelemassa? Mä oon joskus kuullut, että se on tullut. Ei. Menee alakerta, odota. Ui faakeli. Jeesus, mä säikähdin. Ei jooko. Vitsi, jännittää. Odota nyt. Nyt jännittää piossi. Mikä? Mä laitan kyllä kuulokkeet pois. Että jännitä niin paljon. Ja oikeesti, tää on oikeesti kammottava peli. Mä oikeesti. Tää jännittää. Selvää, mä tein. Eikä itse. Mä en halua.
tää tulee. Joo, tää video oli nyt tässä. Tai mä haluan... Mä en uskalla. Mä teen joskus toiste. Jooko? Jos mä oon niin nössö ja nyt mä lopetan. Okei, kiitos kun katsoit. Mä oon niin nössö nyt, että mä oon niin nössö, tai mä en halua tätä oikeasti. No, kiitos kuin katsoit tämän videon. Mä mieluummin tekisin Growtopiasta videota. Okei, heippa!